Toinen maailmansota alkoi 1. syyskuuta 1939, kun Adolf Hitler Saksan Reichstagissa julisti: "Tänä iltana Puolan säännölliset sotilaat ovat ampuneet ensimmäistä kertaa alueellemme." Tämän jälkeen Puolan kohtalo ei ollut yhtään vähemmän synkkä. Hyökkäys laukaisi ennennäkemättömän tuhon myrskyn, jossa Varsova tuhoutui raunioiksi, sen kansa alistettiin brutaaliin miehitykseen ja sen suvereniteetti pyyhittiin kartalta viikossa. 25. elokuuta 1939, 5 päivää ennen Puolan hyökkäystä, Saksa ja Neuvostoliitto allekirjoittivat sopimuksen, joka sinetöisi maan kohtalon. Vaikka heidän ideologiansa erosivat toisistaan, Adolf Hitler ja Josif Stalin olivat samaa mieltä yhteisestä tavoitteesta: Puolan valtion tuhoaminen. Tämän saavuttamiseksi heidän ulkoministerinsä Joachim von Ribbentrop ja Vyacheslav Molotov allekirjoittivat Saksan Neuvostoliiton hyökkäämättömyyssopimuksen, joka tunnetaan nimellä Ribbentrop-Molotov. Vaikka se virallisesti vahvisti hyökkäämättömyyden sitoumuksen, salassa he sopivat Puolan jakamisesta. Saksa hallitsisi lännen ja Varsovaa, kun taas Neuvostoliitto ottaisi itäosan. Lisäksi Stalin sai vapauden laajentaa vaikutusvaltaansa Baltian maissa sekä Bessarabiassa ja Bukovinassa Romaniassa ja Karjalassa Suomessa. Neuvostoliitto ei kuitenkaan voinut puuttua asiaan välittömästi. Tällöin Punainen armeija oli mukana Khalkhin Golin sodassa Japania ja Manchukuota vastaan Kaukoidässä, tukien liittolaistaan ulkomaista Mongoliaa toukokuusta 1939 lähtien. Ennen kuin he konsolidoisivat voittonsa sillä rintamalla ja turvaisivat Siperian taka-alueet, neuvostoliittolaiset eivät voisi siirtää joukkojaan Eurooppaan. Samaan aikaan Hitler valmisti hyökkäystään Puolaan ilman liittolaistaan. 30. elokuuta ennakoiden hyökkäyksen olevan väistämätön, Puolan armeija määräsi yleisen mobilisoinnin. Kuitenkin estääkseen sodan, joka muistuttaisi vuotta 1918 Lontoo ja Pariisi, painostivat Puolan viranomaisia peruuttamaan päätöksensä luottaen etäiseen mahdollisuuteen diplomaattisesta ratkaisusta. Tämä päätös antoi Puolan laivaston mahdollisuuden evakuoida 3 tärkeintä hävittäjäänsä, jotka poistuivat Itämereltä ja ylittivät Tanskan salmen kohti Britteinsaaria. Tämä liike osoitti, että Puolalle sota oli käytännössä väistämätöntä. Kaikki alkoi 31. elokuuta 1939 yönä niin kutsutulla Himmlerin operaatiolla. Yrittäessään luoda tekosyyn hyökkäykselle, SS-agentit pukeutuneina Puolan kapinallisiksi hyökkäsivät Gleiwitsin radioasemalle Ylä-Silesiassa. He vähensivät työntekijöitä ja 1 poliisin, ampuivat ilmaan ja kytkivät mikrofonin lähettämään viestejä puolan kielellä Saksaa vastaan. Yksi heistä julisti: "Huomio, tämä on Gleiwitz. Asema on Puolan käsissä." Tällä lavastuksella 3. valtakunta oikeutti hyökkäyksen, joka seuraavana päivänä käynnistäisi toisen maailmansodan. Saksan korkea johto antoi operaatio Vollweissin johdettavaksi kenraali Walter von Brauchitzille. Strategia perustui 2 rintaman hyökkäykseen. Pohjoisessa Fedor von Bockin komentama armeijaryhmä etenisi 3. armeijan kanssa Itä-Preussista ja 4. armeijan Pomeraniasta, tavoitteena saartaa Varsova ja katkaista pääsy Itämereen. Etelässä Gerd von Rundstedtin johtama armeijaryhmä käynnistäisi hyökkäyksensä 14. armeijalla Slovakiasta, kun taas 8. ja 10. armeijalla lähtisivät Silesiasta tunkeutumaan Puolan tasangoille ja tuhoamaan vihollisjoukot. Samanaikaisesti vapaassa Danzigin kaupungissa saksalainen vähemmistö kapinoisi Puolan hallitusta vastaan. SS Heimwehr Danzig militiaan järjestäytyneet ryhmät, joita johti Hans Goetze, tekisivät häirintätoimia Puolan viranomaisia vastaan kaupungin sisällä, helpottaen näin saksalaisten joukkojen pääsyä kaupunkiin. Wehrmacht levitti 1,8 miljoonaa sotilasta, 58 divisioonaa, yli 3400 tankkia ja 2300 lentokonetta, kun taas Kriegsmarine tarjosi 84 alusta.
Yhdistetyllä jalkaväen, panssarijoukkojen ja ilmailun voimalla Saksa valmistautui valtaamaan Puolan salaman nopeasti. Vuonna 1939 Puolan armeija oli kaukana siitä voimasta, joka oli voittanut Neuvostoliiton ja muut naapurit vuosina 1918–61. Sotilasbudjetin laskiessa aseistuksen modernisointi ja upseerien koulutus olivat jääneet jälkeen. Kommunikointi oli yksi suurimmista heikkouksista, sillä komentaminen perustui presidentti Józef Piłsudskin luomaan keskitettyyn järjestelmään, joka säilytettiin muuttumattomana hänen seuraajansa kenraali Edward Rydz-Schmigwin aikana. Tämä rakenne tarkoitti, että kaikki päätökset, pienimmätkin, riippuivat suoraan päälliköstä, mikä hidasti operaatioita verrattuna Saksan armeijaan, joka kannusti upseerien itsenäisyyttä. Toinen vakava strateginen virhe oli puolustuksen suunnittelu. 20 vuoden ajan Puola oli valmistanut itärajansa mahdolliselle Neuvostoliiton hyökkäykselle, mutta ei ollut tehnyt riittäviä toimenpiteitä saksalaisten lännen hyökkäystä vastaan. Kun Z-suunnitelma, joka tähtäsi vahvistamaan rajan puolustusta, käynnistettiin, tehtiin 2 ratkaisevaa virhettä. Ensinnäkin parhaat yksiköt sijoitettiin länteen ilman linnoitteita. Toiseksi itäraja jäi lähes puolustamatta, mikä helpotti Neuvostoliiton armeijan mahdollisuutta puuttua asiaan. Tähän lisättiin vielä Puolan hitaasti käynnistyvä mobilisointi, joka vaati 12–15 päivää, mikä oli liian pitkä aika Saksan hyökkäyksen kannalta. Lisäksi maan etninen monimuotoisuus oli toinen haitallinen tekijä, sillä vain 60% väestöstä oli puolalaisia, kun taas loput, jotka koostuivat saksalaisista, ukrainalaisista, valkovenäläisistä, liettualaisista, tšekeistä, slovakeista ja juutalaisista, eivät olleet kovin kiinnostuneita kansallisesta puolustuksesta ja jopa boikotoivat sitä tietyissä tapauksissa. Tällä taustalla Puolan asema sodan alussa oli äärimmäisen haavoittuva. Liiallinen isänmaallinen innostus ilmenee kansankielisistä lausahduksista, kuten valloitetaan Berliini, iskulauseesta, joka kiersi laajasti kansalaisten keskuudessa sodan kynnyksellä. Puolan armeija, joka koostui 1 miljoonasta sotilaasta, 880 tankista ja 1344 lentokoneessi, oli organisoitu 30 heksankymmeneen divisioonaan ja 16 prikaatiin. Ne sijoittautuivat 3 pääosaan Itämereltä Silesiaan asti, samalla kun heidän varajoukot ja rajavartioiden puolustusjoukot suojasivat taka-alueita. Kello 4:43 aamulla 1. syyskuuta 1939 N3 Junkers Stuka, pommikonesukeltaja, lensi Puolan yllä yli 3500 metrin korkeudessa. Heidän kohteensa Dirschau-silta, strateginen kohta Vistulan joella. Muodostelman johdossa lentäjä Bruno Dilley sääteli moottoriaan, sulki jäähdyttimen säleiköt ja avasi aerodynaamiset jarrut ennen kuin kallisti lentokoneessa jyrkkään kulmaan. Maa-alueelta puolalaiset vartijat katselivat taivaalle hämmästyneinä, ymmärtämättä oudon surinan lähdettä. Vain 900 metrin päässä kohteesta Dilli vapautti pommit ja manööveroi taitavasti palauttaakseen korkeuden. Sekuntien kuluttua voimakas räjähdys järisytti siltaa, murskaten sen raunioiksi ja tuhoten useita lähistön linnoituksia. Tämä räjähdys ei vain merkinnyt ensimmäistä ilmasotatoimintaa Saksan hyökkäyksessä, vaan avasi myös tien konfliktiin, joka seuraavien 6 vuoden aikana maksaisi yli 80 miljoonaa ihmishenkeä. 5 minuuttia ensimmäisten laukauksien jälkeen, jotka merkitsivät toisen maailmansodan alkua, kello 4:48 aamulla 1. syyskuuta 1939 saksalainen taistelulaiva Schleswig-Holstein nousi Itämereltä ja otti paikkansa Puolan merivoimien Westerplattessa Danzigissa. Siellä 210 puolalaista sotilasta majuri Henryk Sucharskin johdolla puolustivat asemaa vain 3 kanuunalla ja 4 granaatin heittimellä. Päivän ensimmäisten valojen myötä
Taistelulaivan suuret 280 mm tykit avasivat tulen asemaa kohti, murskaten sen rakenteet minuuteissa. Pian sen jälkeen yhdistetty saksalainen joukko, johon kuului 1725 miestä, yritti hyökätä Westerplattelle. Heidän joukossaan 225 merijalkaväen miestä nousi maihin laitureilta, samalla kun 1500 SS Heimwehr Danzigin milisiin kuuluvaa miestä, joita johti luutnantti Wilhelm Henningsen, hyökkäsi Noviportista. Kuitenkin puolalaiset, jotka olivat suojautuneet pommitusten raunioiden taakse, torjuivat hyökkääjät raivokkaasti, aiheuttaen heille 82 uhria, kuolleita ja haavoittuneita, hintana 68 omaa kuolonuhria. Kun Westerplatte piti puolensa, Danzigin muu osa putosi nopeasti saksalaisten käsiin. Suurin osa hallintorakennuksista otettiin ilman vastarintaa, lukuun ottamatta postitoimistoa, jossa ryhmätyöntekijöitä ja taistelijoita Konrad Guderskin johdolla puolusti rakennusta useiden tuntien ajan. 1. syyskuuta 1939 ensimmäisten aamun valojen aikaan yli 1000 Luftwaffen konetta lensi Puolan taivaalla, suorittaen massiivisen hyökkäyksen strategisiin kohteisiin. Suuret pommikoneet iskivät suuresta korkeudesta, kun taas hävittäjät sukelsivat ampuakseen kiitoradat. Rakovicen lentokentällä vähintään 88 puolalaista konetta tuhoutui raunioksi ennen kuin ne ehtivät nousta ilmaan. Ensimmäisten pommitusten jälkeen Saksan tykistöt käynnistivät intensiivisen tulen Puolan rajalla, tuhoten linnoituksia ja avainpuolustusasemia. Pian sen jälkeen panssaridivisioonat, joita seurasi jalkaväki, ylittivät rajat ja aloittivat hyökkäyksen. Itä-Preussista 3. armeija eteni voimalla murskaten Puolan juoksuhautoja ja suuntautuen länteen, samalla kun 4. armeija, joka lähti Pomeraniasta, liikkui samaan suuntaan tavoitteenaan sulkea pääsy Itämeren satamiin. Toisen maailmansodan ensimmäisen päivän lopussa Puolan tilanne oli kriittinen. Sen joukot olivat kokeneet intensiivisiä saksalaisia tykistöpommituksia ja Leopold-panssariaunien hyökkäyksiä, heikentäen vakavasti puolustuslinjojaan. Suuri osa sen ilmavoimista ja laivastosta oli neutraloitu niin ilmassa kuin merellä, rajoittaen sen kykyä vastata. Vaikka Pomeraniassa he onnistuivat hetkellisesti pysäyttämään vihollisen etenemisen, Etelä-Karpaatissa ja Danzigin käytävässä saksalaiset joukot etenivät lähes ilman vastarintaa. 2. syyskuuta 1939 toisen maailmansodan toisena päivänä alkoi tärkeällä voitolla 3. valtakunnalle. 3. ja 4. armeijan saksalaiset joukot onnistuivat yhdistämään linjansa ja varmistamaan Danzigin käytävän täyden hallinnan. Entisessä Danzigin vapaassa valtiossa saksalaista syntyperää oleva väestö otti joukot iloisesti vastaan juhliessaan sitä, mitä he pitivät vapautuksena. Suurin päivän katastrofi tapahtui niin kutsutussa Pomorskan taistelussa. Desperaatissa yrityksessään Puolan ratsuväki hyökkäsi suoraan saksalaisten panssarivaunuja vastaan, luottaen perinteisiin taistelutaktiikoihin. Kuitenkin heidän sapelinsa ja keihäänsä olivat täysin hyödyttömiä panssarivaunujen tykkejä ja konekiväärejä vastaan, mikä johti täydelliseen verilöylyyn, jossa puolalaiset joukot lähes tuhoutuivat taistelussa. 3. syyskuuta 1939 varhain aamulla Lontoo lähetti Berliiniin umpikujan, jonka oli allekirjoittanut pääministeri Neville Chamberlain ja kuningas George VI, vaatiessaan Saksan joukkojen välitöntä vetäytymistä Puolasta ennen kello 11 aamulla, koska vastausta ei tullut eikä tilanne muuttunut, määräaika umpeutui ja konflikti liittoutuneiden kanssa alkoi automaattisesti. Aikavyöhykkeen vuoksi ensimmäinen maa, joka julisti sodan Saksalle, oli Uusi-Seelanti, jonka jälkeen seurasi Australia, Britannia ja Ranska muiden joukossa. Seuraavina päivinä useat maat ja alueet, jotka olivat brittiläisten ja ranskalaisten hallinnassa, liittyivät taisteluun, laajentaen Danzigissa alkanutta kriisiä globaaliin konfliktiin. Puolan ilta. Neuvostoliiton varjo laskeutuu idästä.
Yllättäen ja ottaen sekä Puolan armeijan että sen liittolaisien valtaan, Neuvostoliitto aloitti hyökkäyksensä Puolaan 17. syyskuuta 1939 aamuyöstä. Tunteissa yli 500 000 punaisen armeijan sotilasta ylitti rajan ja eteni 1310 kilometrin laajuisella rintamalla, joka ulottui Liettuasta pohjoisessa aina Romanian rajalle etelässä. Punaisen armeijan panssarit etenivät Puolan alueella tekosyyllä suojella Ukrainasta ja Valko-Venäjältä tulevaa veljeskansaa. Järjestäytyneinä Ukrainan ja Valko-Venäjän rintamilla heidän joukkonsa olivat valtavan tankkien, ajoneuvojen ja jalkaväen määrän kanssa. Puolan komentokeskukselle isku oli totaalinen. Tällöin heidän armeijansa kävivät epätoivoista taistelua saksalaisen hyökkäyksen vastaan, yrittäen toteuttaa viimeistä puolustussuunnitelmaansa, Romanian ulokkeen suunnitelmaa. Tämä suunnitelma tarkoitti kaikkien mahdollisten joukkojen vetäytymistä Unkarin ja Romanian rajalle, toivoen kestävänsä siihen asti, että Ranska ja Yhdistynyt kuningaskunta puuttuisivat asiaan. Kuitenkin Puolan vastarinta hajosi. Yksiköt eivät enää toimineet koordinoidusti, ja mitä jäi jäljelle armeijasta, olivat hajallaan olevat sotilasyksiköt eristettyinä ja yrittäen paeta saksalaisten saartoa liittyäkseen vielä taisteleviin joukkoihin. Suurimman osan joukoistaan ollessa sitoutuneena taisteluun saksalaisia vastaan, itäisen rajan puolustus oli jäänyt täysin KOP-yksiköiden, joidenkin aluepuolustujien ja perääntyvien joukkojen varaan. Neuvostoliiton uusi uhka huomioon ottaen Puolan yleisesikunta ymmärsi, että Romanian ulokkeen suunnitelma oli kestämätön ja teki radikaalin päätöksen. Välttää minkäänlaista kohtaamista neuvostojoukkojen kanssa ja keskittää kaikki ponnistelut sotilaiden evakuointiin Romaniaan ja Unkariin. Sieltä toivottiin, että he voisivat päästä Ranskaan tai Yhdistyneeseen kuningaskuntaan ja jatkaa taistelua Akselia vastaan. Punaisen armeijan hyökkäys selustaan merkitsi Puolan armeijan lopullisen romahduksen alkua. 19. syyskuuta neuvostojoukot, jotka etenivät 1500 kilometrin laajuisella rintamalla, valloittivat Vilnan pohjoisessa ja Pručanyn etelässä, saavuttaen rajan neutraalin Romanian kanssa. Samaan aikaan maan keskiosassa saksalaiset joukot tuhosivat vastarinnan Psuran taskussa, jossa Puolan Poznan ja Pomerania-armeijat tuhottiin täydellisesti. Raa'assa taistelussa 20 000 puolalaista sotilasta kuoli ja 170 000 otettiin vangeiksi, kun taas saksalaiset kärsivät 8 000 uhria ja menettivät 50 tankkia, 100 ajoneuvoa ja 12 tykkiä. Puolan täydellisen miehityksen myötä 6. lokakuuta 1939 kampanja päättyi täydelliseen voittoon sekä Akselin että Neuvostoliiton osalta. Saksalle voitto vahvisti Blitzkriegin tehokkuuden, jonka avulla maa sai alistettua Puolan vain 5 viikossa, aiheuttaen valtavia menetyksiä vastustajilleen samalla kun sen omat menetykset olivat merkittävästi pienemmät. Tämä voitto toimi käännekohtana Saksan korkean johdon kannalta, joka analysoi kampanjan ja sääteli strategiansa optimoidakseen joukojensa nopeuden ja liikkuvuuden. Opitut läksyt auttoivat hiomaan Blitzkrieg-strategiaa lähes voittamattomaksi, mikä seuraavina vuosina vei Wehrmachtin valloittamaan suuren osan Euroopasta ja laajentamaan valtansa Pohjois-Afrikkaan. Puolan invasionsa aikana maa kärsi noin 2,3 miljoonaa uhria, mukaan lukien kuolleet, haavoittuneet ja vangitut. Lisäksi suuri osa sen sotilaskalustosta menetettiin. Verrattuna tähän, Akselivallat ja Neuvostoliitto rekisteröivät noin 53 000 uhria kuolleina ja haavoittuneina, yhdessä satojen tankkien, lentokonessi ja ajoneuvojen tuhoutumisen kanssa. Kampanja päättyi valloittajien täydelliseen valtaan ja Puolan lopulliseen kukistumiseen. Yli 2,1 miljoonaa puolalaista sotilasta otettiin vangiksi, joista suurin osa joutui neuvostojoukkojen käsiin. Neuvostoliitto otti 1,5 miljoonaa vankia, joista 250 000 kuoli gulageilla tai teloitettiin, mukaan lukien 20 000 teloitettua Katynin verilöylyssä
NKVD-Bissen toimesta. Saksa piti 600 000 vankia ja Slovakia otti pienen määrän vankeja, ja monet puolalaiset vangit kuolivat myös keskitysleireillä ja Tannenberg-operaatiossa. Huolimatta miehityksestä 105 000 onnistui pakenemaan neutraaleihin maihin, kuten Unkariin, Romaniaan ja Baltian maihin, joista monet matkaisivat Englantiin liittyäkseen Puolan pakolaishallitukseen ja jatkamaan taistelua Akselia vastaan. Puolan valloittamisen ja Akselin ja Neuvostoliiton yhteisen voiton jälkeen molemmat suurvallat juhlivat voittoaan useilla sotilasparaateilla. Brest-Litovskissa saksalaiset ja neuvostoliittolaiset sotilaat marssivat Uni-Lubelskajen kadulla Hakaristillä ja Sirpin ja Vasaran lipuilla. Seremoniaa johti kenraalit Gerd von Rundstedt ja Semyon Krivoshein. Varsovassa Wehrmacht järjesti paraatin Adolf Hitlerin läsnä ollessa, kun taas Komanchassa saksalaiset joukot osallistuivat paraatiin Slovakian armeijan kanssa. Lvovissa saksalaiset yksiköt marssivat ukrainalaisen milisian kanssa, joka oli yhteistyössä kampanjassa. Invaasion jälkeen Puola lakasi olemasta valtio ja sen alue jaettiin 4 maahan. Saksaan, Neuvostoliittoon, Slovakiaan ja neutraaliin Liettuaan, joka sai myös osan alueesta. Saksa liitti lännen alueet, joissa oli enimmäkseen saksalaista väestöä, ja perusti General Governmentin, hallintoviraston muun maan miehitykselle. Neuvostoliitto liitti itäiset alueet Ukrainan ja Valko-Venäjän neuvostotasavalloiksi, kun taas Slovakia sai pieniä alueita etelästä. Liettua puolestaan sai Vilnan alueen hallintaansa. Puolan ghetto, juutalaisten sinetöity kohtalo. Saksan Adolf Hitlerin miehitettyä Puolan syyskuussa 1939 maa joutui Saksan hallintaan nopean sotilaallisen kampanjan jälkeen. Tuolloin juutalaiset muodostivat noin 10% väestöstä. Heistä tuli heti väkivallan, nöyryytysten, ryöstöjen ja mielivaltaisten sieppauksien kohteita, kun saksalaiset sotilaat pakottivat heidät tekemään pakkotöitä. Rasistisen ja antisemitistisen ideologian johdattamina päättäväisinä luomaan uuden järjestyksen Eurooppaan, saksalaiset erottivat juutalaiset muusta väestöstä guettojen avulla. Nämä sijaitsevat tavallisesti köyhissä kaupunkialueilla, joissa juutalaiset joutuivat elämään aitauksien, muurien tai piikkilankojen takana. Aikaa siirtyä guettoihin oli rajoitetusti, mikä pakotti juutalaisperheet, joista monet olivat asuneet kodeissaan sukupolvien ajan, pakkaamaan nopeasti tavaransa ja etsimään suojaa äärimmäisen ylitäytetyissä tiloissa. Ilman tietoa siitä, kuinka kauan he jättäytyisivät sinne tai millaisissa oloissa he elävät, he joutuivat tekemään vaikeita päätöksiä siitä, mitä ottaa mukaansa. Täysin eristyksissä ja ilman elintarvikkeiden saantia juutalaiset joutuivat äärimmäisen haavoittuvaan tilanteeseen, altistuen kurjuudelle, nälälle, taudeille ja alennustilalle. Natsi-Saksa perusti noin 1200 guettoa eri puolille Itä-Eurooppaa. Näitä alueita pidettiin väliaikaisena ratkaisuna, kun natsiviranomaiset kehittivät strategiansa juutalaiskysymykselle. Eivätkä nämä guettot olleet olemassa elossa säilymistä varten, vaan niihin liittyi äärimmäisen huonot elinolosuhteet, ilman pääsyä perusresursseihin tai asianmukaisiin elämisen olosuhteisiin. Kurjuuden, hygienian puutteen, ahtauden ja ruoan puutteen vuoksi kymmeniä tuhansia juutalaisia menetti henkensä näissä paikoissa. Vaikka noudatetut olosuhteet johtivat erittäin korkeaan kuolleisuusasteeseen, ei ole täysin selvää, oliko alkuperäinen saksalaisten tarkoitus, että nämä guettot toimisivat itsessään tuhoamispaikkoina. Vuonna 1940 000 juutalaisperheet pakotettiin jättämään kotinsa Varsovassa ja siirtymään tiettyyn kaupungin alueeseen. Määrätty alue vastasi entistä juutalaista keskiaikaista naapurustoa, jonka juuret ulottuivat Puolan herttuakuntaan. Aluksi siirretyt pystyivät vielä liikkumaan vapaasti, käymään kauppaa ja elämään suhteellisen samanlaista elämää kuin ennen konfliktia, vaikka tulevaisuuden epävarmuus oli yhä ilmeisempää. Kaikki muuttui 2. marraskuuta 1940, kun SS-joukot tunkeutuivat alueelle ja kielsivät pääsyn ja poistumisen ilman varoitusta.
Tunteissa työntekijät alkoivat rakentaa kivimuuria, joka rajasi alueen 4 metriä korkean ja 18 kilometriä pitkän esteen. Rakentaminen valmistui 16. marraskuuta, mikä merkitsi täydellisen eristyksen alkua juutalaiselle väestölle. Aluksi yli 300 000 henkilöä jäi tämän alueen sisälle, ja luku jatkoi kasvuaan saavuttaen 500 000 seuraavina vuosina toisen maailmansodan aikana. Varsovan getto, joka oli kooltaan 4,5% kaupungista, tuli Euroopan suurimmaksi kooltaan ja väestöltään. Sen suorakaiteen muotoinen alue, noin 4,5 kilometriä pitkä ja 2,5 kilometriä leveä, jakoi alueen 2 pääosaan, suureen gettoon ja pieneen gettoon, joita yhdisti puusilta, joka kulki Chlodna-kadun yli. Tällä alueella sijaitsevat tärkeimmät väylät ja strategiset paikat, kuten Niskakatu, jossa toimi juutalainen neuvosto, Tlomakie-aukio, jossa sijaitsi synagoga, ja Tvarda-katu, jossa oli sairaala. Muita tärkeitä katuja olivat Lesnokatu, kaupankäynnin keskus, Stavkikatu, joka johti Varsovan pohjoiselle rautatieasemalle, ja paremmat alueet, kuten Vielka- ja Sienna-kadut. Lisäksi Pozeniin ja Berliiniin johtava moottoritie kulki alueen läpi, mikä mahdollisti ajoneuvojen ja bussien kulun, joiden kyydissä saksalaiset turistit tarkkailivat ja valokuvasivat juutalaisvankeja kuin eksoottista nähtävyyttä. Gettoon kohdistuva ahtaus oli äärimmäistä, sillä yli 1300 henkilöä mahtui jokaista 100 neliömetriä kohti. Väestötiheys oli keskimäärin 7 henkilöä, jotka jakoivat pieniä huoneita, joiden koko oli vain 4–6 neliömetriä ja jopa 30 henkilöä yhdessä huoneistossa. Kokonaisuudessaan alueella oli 1500 asuinrakennusta ja 43 elintarvikevarastoa. Sen sisäänpääsy ja poistuminen oli tiukasti kontrolloitu 14 portilla, joita valvoivat SS-sotilaat ja Puolan sininen poliisi, lukuun ottamatta yhtä nurkkaa, joka johti Vistula-jokeen. Varsovan geton hallinto oli delegoitu Varsovan juutalaiselle neuvostolle, jota johti Adam Černiakov. Hän kokosi ryhmän älymystöä ja yhteisöjohtajia, joista monet olivat perinteisen tai sionistisen suuntauksen edustajia. Tämä hallintorakenne, johon kuului noin 6000 työntekijää, jotka oli organisoitu 30 osastoon, oli hallitsevassa asemassa juutalaisen eliitin, joka asui mukavuudessa, ja tämä aiheutti jyrkän kontrastin suurimman osan asukkaiden kanssa, jotka olivat vajoamassa kurjuuteen. Sisäisen järjestyksen ylläpitämiseksi perustettiin oma poliisivoima, juutalainen poliisi, jota johti Josef Szczerynski ja jonka henkilöstö koostui 2050 miehestä. Siviileiksi pukeutuneet erottuvat käsivarsinauhat kantavat ja sauvalla aseistetut poliisit valvoivat järjestystä, ja he harjoittivat valvontaa, joka usein liittyi korruptioon ja vallan väärinkäyttöön ja kohdistui monissa tapauksissa heidän omiin kansalaisiinsa. Varsovan getto muuttui äärimmäisen suljetuksi alueeksi, jossa juutalaiset elivät totaalisen kontrollin alaisina. Suurin osa asukkaista ei voinut poistua alueelta, lukuun ottamatta niitä, jotka oli valittu pakkotyöhön SS-joukkojen tai Puolan sinisen poliisin tarkassa valvonnassa. Alueella elämä oli täynnä puutteita. Sähkö- ja kaasutoimitukset toimivat vain tietyinä öinä ja aamuyön tunteina, ja kuljetusmahdollisuudet olivat käytännössä olemattomat, lukuun ottamatta vaatimattomia eläinvedettäviä raitiovaunuja, jotka kulkivat joitakin katuja pitkin. Yhteydenpito ulkomaailmaan oli kielletty, vaikka monet onnistuivat perustamaan salaisia verkostoja lähettääkseen kirjeitä perheilleen ulkomailla. Jopa sellainen yksinkertainen asia kuin istuminen puun varjossa vaati maksun omistajille alueen kasvillisuuden puutteen vuoksi. Rajoituksista huolimatta koulutus säilyi olennaisena toimintana ja juutalaislapset saattoivat jatkaa opintojaan yhteisökouluissa. Instituutiot kuten Jehudia-koulu toivottivat tervetulleiksi useita oppilaita ja Janus Korczakin johtama kaupungin lastenkoti tarjosi turvapaikan sadoille orvoille. Kuitenkin elintarvike- ja lääkepula vaati jo suuria uhreja väestössä,
ja pelkästään vuonna 1040 juutalaista kuoli kurjuuteen ja resurssipulaan. Getto oli myös vilkkaan kulttuurisen ja koulutuksellisen toiminnan keskus. Erilaisilla kielillä julkaistiin lehtiä hebreasta jiddishiin ja puolaan, ja tämä piti yhteydenpidon yhteisön sisällä elossa. Kirjastot muuttivat kokoontumispaikoiksi, joissa aikuiset ja nuoret etsivät lohtua kirjallisuudesta. Musiikilla ja teatterilla oli myös tärkeä rooli, ja viulukonsertteja sekä teatteriesityksiä järjestettiin orpojen toimesta, korostaen teoksia kuten Rabindranath Tagoren Kuningas postinkantaja. Uskonnollisella tasolla getto oli monen uskon yhteisö. Juutalainen yhteisö kokoontui synagogissa toralukemiseen ja juhliin, kun taas katoliset juutalaiset, joita oli yli 1700, löysivät uskonnollisen tilan Pyhän Kolminaisuuden kirkossa ja Pyhän Neitsyt Marian syntymäkirkossa. Näillä kirkoilla oli puutarhoja, joissa uskovat saattoivat rukoilla ja osallistua Jumalan palveluksiin, tarjoten pienen hengähdystauon geton kovasta todellisuudesta. Varsovan geton helvetti muurien sisällä. Vuonna 1941 Varsovan geton tilanne alkoi heikentyä vakavasti elintarvikkeiden puutteen vuoksi. SS-joukkojen jatkuva elintarvikkeiden ja muiden välttämättömien tavaroiden takavarikointi vei väestön nälän partaalle. Kriisin hillitsemiseksi Gauleiter Hans Frank määräsi resurssien hallinnan saksalaiselle upseerille Hans Biebowille ja juutalaiselle ravitsemusasiantuntijalle Alberto Nirensteinille. Toteutettiin rationointijärjestelmä, joka mahdollisti pienten ruokaerien jakamisen ja palkkojen maksamisen niille tuhansille juutalaisille, jotka työskentelivät tehtaissa, jotka tuottivat tavaroita natsiarmeijalle. Näistä toimista huolimatta geton olosuhteet pysyivät äärimmäisen huonoina. Saksan hyökkäys Neuvostoliittoon kesällä 1941 pahensi kriisiä entisestään. Koska Reichin ponnistelut keskittyivät sotaan neuvostoliittolaisia vastaan, getossa jäljellä olevat vähäiset varat ohjattiin itärintamalle. Väestö joutui elämään sillä, mitä se pystyi saamaan. Perunoilla, jauhoilla ja monessa tapauksessa ei juuri mitään. Samalla lavantauti levisi nopeasti huonon hygienian ja laajalle levinneen aliravitsemuksen seurauksena. Joka päivä satoja kuolleita ruumiita kerättiin kaduilta, joissa ne kasaantuivat ilman heti tapahtuvaa hautaamista. Arvioiden mukaan noin 5500 ihmistä kuoli kuukausittain nälkään, vaikka oli aikoja, jolloin luku ylitti 15 000 uhria. Vuonna 1942 kriisi saavutti huippunsa talven saapuessa. Tuhannet juutalaiset jatkoivat kuolemansa nälkään, ja heidän joukkoonsa liittyi uusia deportoituja Saksasta, jotka saapuivat heikentyneinä ja ilman elintarvikkeiden saantia, eivätkä selvinneet hengissä. Vuoden ensimmäisinä kuukausina yli 5000 ihmistä kuoli pelkästään ruuan puutteen vuoksi. Vanhin valtasikin geton, ja 20. helmikuuta tapahtui järkyttävä tapaus. Raportoitiin ensimmäinen asiakirjatodistus kannibalismista, kun äiti äärimmäisessä epätoivossaan söi edellisenä päivänä nälkään kuolleen poikansa ruumiista. Tämä episodi kuvasti kärsimyksen suuruutta, jonka väestö koki, kohdaten hitaasti ja hiljaisesti kuoleman geton muurien sisällä. Varsovan geton elintarvikepula oli seurausta erittäin epätasaisesta jakelujärjestelmästä, jonka Saksa oli määrännyt hallituksen yleisellä alueella Gauleiter Hans Frankin johdolla. Kalorien jakaminen kuvasti juutalaisia kohtaan kohdistuvaa systeemistä syrjintää. Saksan armeijan tai SS-joukkojen sotilaat saivat 2183 ekaloria päivässä ja neutraaleissa maissa asuvat ulkomaalaiset 1790, kun taas Puolan kansalaiset saivat vain 634 kaloria, ja juutalaiset olivat rajoitettuina vain 184 kaloriin. Tämän epäreilun jakelun lisäksi juutalaisille varatut ruoka-annokset olivat kohtuuttoman kalliita. Saksalainen maksoi 0,80 zlotyä tietyistä elintarvikkeista ja puolalainen 2,60,
mutta juutalaisten oli maksettava jopa 5,90 zlottyä. Näiden olosuhteiden vuoksi keskimääräinen perhe getossa joutui selviytymään viikoittaisista annoksista, jotka sisälsivät vähemmän kuin kilon leipää, pieniä määriä sokeria, hilloa ja rasvaa ja satunnaisesti perunoita, lihaa tai kalaa. Tämän elintarvikekriisin edessä mustamarkkinat ja salakuljetus tulivat ainoiksi vaihtoehdoiksi ruokaa hankkimiselle. Lapset olivat avainasemassa näissä salaisissa verkoissa, sillä heidän pienikokonsa antoi heille mahdollisuuden soluttautua murtumiin muureissa ja jäädä huomaamatta natsivartijoiden valvonnalta. Aikuiset löysivät myös kekseliäitä tapoja tuoda tuotteita gettoon, kaivamalla tunneleita perustusten alle, piilottamalla tavaroita tiilistä tai heittämällä ruokasäkkejä piikkilanka-aitojen yli. Vähemmän valvottuja alueita näille laittomille vaihtokaupoille olivat Kosla ja Svientojerska kadut sekä juutalainen hautausmaa, jossa eräänä päivänä salakuljettajat onnistuivat tuomaan 23 lehmää ilman, että heitä havaittiin. Äärimmäisestä sortamisesta ja natsihallinnon valvonnasta huolimatta jotkut humanitaariset järjestöt onnistuivat tarjoamaan apua geton asukkaille. Kansainväliset avustusryhmät, kuten jakelukomitea ja juutalainen sosiaalinen yhteistyö, pystyivät toimittamaan ruokaa ja apua noin 140 000 ihmiselle, mikä helpotti, vaikka vain hetkellisesti, nälkää ja epätoivoa, jotka vallitsivat yhteisössä. Vuonna 1942 epätoivo valtasivat Varsovan geton. Uutiset Saksan vetäytymisestä Rostovista itärintamalla herättivät hetkellisen toivon kipinän sen asukkaissa, sillä juutalaisessa kielessä kaupungin nimi voitiin tulkita Rostov tai hyvä alku. Kuitenkin tämä illuusio romahti nopeasti, kun Saksa otti kaupungin takaisin hallintaansa, vahvistaen käsityksen siitä, että sota jatkui ilman mitään toivoa vapautuksesta. Epävarmuuden ja päivittäisen kärsimyksen edessä monet valitsivat etsiä ajanvietettä, joka auttaisi heitä kestämään vastoinkäymisiä. Tässä pakotetussa luovuuden kontekstissa syntyi epätavallisia ratkaisuja, kuten lamppujen valmistaminen savukkeista tai ehkäisymenetelmien improvisointi tuttipulloilla. Brutaliteetti oli jatkuva osa geton elämää. Sekä SS-sotilaat että Puolan sininen poliisi ja juutalainen poliisi käyttivät järjestelmällisesti väkivaltaa asukkaita kohtaan. Väkivaltaiset pahoinpitelyt, äärimmäiset rangaistukset ja mielivaltaiset teloitukset olivat osa jokapäiväistä elämää. Jopa niin pienet asiat kuin hatun pitämättä jättäminen virkamiehen edessä saattoivat johtaa väkivaltaan. Yksi kauhistuttavimmista tapauksista oli natsivartija, joka oli sijoitettu sillalle Klodnakadulla ja jota kutsuttiin Frankensteiniksi, joka tappoi päivittäin yhden juutalaisen huvin vuoksi. Pelko oli niin suurta, että kun eräältä tytöltä kysyttiin, mitä hän haluaisi olla isona, hän vastasi alistuneesti, koira, koska vartijat pitävät niistä. Kuitenkin eivät kaikki vartijat jakaneet tätä julmuutta. Jotkut sulkivat silmänsä, kun lapset yrittivät salaa päästä sisään tai ulos getosta, ja jopa ottivat pieniä ruokaeriä lahjukseksi päästääkseen heidät pakoon. Geton kaos paheni vuoden 1942 puolivälin jälkeen mustan markkinan nousun ja mafiaryhmien kasvun myötä, jotka eivät epäröineet hyökätä ja ryöstää omia kansalaisiaan. Rikosentapojen estämiseksi juutalainen neuvosto ja juutalainen poliisi kiristivät valvontaa väestön suhteen. Yksi kiistanalaisimmista toimista oli vankilan avaaminen, johon mahtui 350 henkilöä. Kuitenkin sellien ylikansoittuminen tapahtui välittömästi ja muutamassa viikossa vankien määrä ylitti 1200. Olosuhteet olivat niin epäinhimilliset, että ensimmäisten 8 päivän aikana kuoli 22 vankia, jotka jätettiin ilman vettä ja ruokaa. Tilanteen pahentamiseksi, koska monet salakuljettajat olivat lapsia, avattiin lasten vankila, jossa kriittisimmillään oli jopa 500 alaikäistä vangittuna. Äärimmäisistä olosuhteista huolimatta juutalainen vastarinta getossa ei saanut muotoa ennen kuin nuori sionisti Yitzhak Zuckerman keräsi pienen seuraajajoukon.
Samanaikaisesti syntyi toinen organisaatio Bund, joka edusti juutalaisuuden näkökulmaa sosiaalidemokraattisesta perspektiivistä. Kuitenkin yritykset tehdä yhteistyötä näiden kahden ryhmän välillä epäonnistuivat ja molemmat toimivat erikseen. Zuckermanin seuraajat alkoivat julkaista salaa lehteä nimeltä Jedies, kun taas Bund toimi omalla agendallaan. Gestapo havaitsi nopeasti nämä toimet ja 17. huhtikuuta 1922 järjesti ratsian, joka hajotti ensimmäisen sionistisen solun. Yhteensä 51 aktivistia vangittiin ja teloitettiin julkisesti geton kauhistuneen väestön edessä, mikä oli raaka osoitus natsien hallinnasta kaikenlaista vastarintaa kohtaan. 22. heinäkuuta 1942 merkitsi Varsovan geton juutalaisten massadeportaation alkamista osana loppuratkaisun toteutusta. Sinä päivänä SS:n kenraali Hermann Höfle ilmoitti juutalaiselle neuvostolle, että sen tuli järjestää geton evakuointi, tekosyynä uudelleen sijoittaminen Itä-Eurooppaan. Käsky ei antanut mahdollisuuksia neuvotteluille ja vaati välitöntä yhteistyötä paikallishallinnon kanssa. Kuitenkin juutalaisen neuvoston johtaja Adam Cherniakov hylkäsi käskyn ja vastusti oman yhteisönsä deportointia. Hänen kieltäytymisensä jälkeen saksalaiset ottivat käyttöön jyrkkiä toimenpiteitä. Yön aikana Puolan sininen poliisi ja joukko ukrainalaisia, latvialaisia, liettualaisia ja virolaisia yhteistyöjoukkoja tunkeutuivat geton kaduille. Äärimmäisen julmasti he hyökkäsivät koteihin, raahasivat kokonaisia perheitä ulos ja alistivat väestön pahoinpitelyille ja nöyryytyksille. Tilanteen paine ja kauhu johtivat Cherniakovin emotionaaliseen romahtamiseen. Ilman vaihtoehtoja ja epätoivoisena hän kirjoitti jäähyväiskirjeen ja teki itsemurhan nauttimalla myrkkyä, kieltäytyen tulemasta osaksi lähestyvää verilöylyä. 33. heinäkuuta aamulla natsien suunnitelma käynnistettiin ilman vastarintaa. Juutalainen poliisi, yhdessä miehitysjoukkojen ja yhteistyömilitioiden kanssa, aloitti massiivisen ratsian. Tuhannet ihmiset vietiin väkisin kodeistaan, kuljetettiin rautatieasemalle ja sullottiin tavarajuniin matkalla Treblinkaan, jossa heidät tapettiin kaasukammioissa. Sinä ensimmäisenä päivänä 5000 juutalaista deportoitiin. Ratsiat jatkuivat armotta, päivittäisten pidätysten ja massadeportaation vauhdittaessa geton väestön hävittämistä huolestuttavaa tahtia. Viikkojen kuluessa yli 66 000 henkilöä vietiin kuolemaan, ja tämä merkitsi yhtä juutalaisen kansanmurhan brutaaleimmista hetkistä. Kesällä 1942 Varsovan geto oli todistamassa yhtä suurimmista ja tuhoisimmista deportaatioista loppuratkaisun puitteissa. Elokuun aikana yli 140 000 juutalaista vietiin väkisin ja kuljetettiin tuhoamisleireille Treblinkaan, Auschwitziin ja Majdanekkiin. Jotta siirto helpottuisi, natsit turvautuivat petokseen, tarjoten leipää ja hilloa kerjäläisille ja köyhimmille lupaamalla paremmat olosuhteet geton ulkopuolella. Näihin petollisiin toimiin kuului myös 200 lapsen siirtäminen kaupungin lastenkodista, jossa heidän opettajansa Janusz Korczak johdatti heidät asemaan. Rivi eteni näennäisessä rauhassa, laulaen ja kantamalla reppuja, jotka sisälsivät pieniä annoksia leipää ja vettä, tietämättöminä siitä, että heidän kohtalonsa oli kuolema Treblinkassa. Syyskuussa tuhoamiskoneisto jatkoi toimintaansa väsymättä. Toiset 54 000 juutalaista otettiin kiinni ja kuljetettiin natsien leireille, ja viimeinen juna lähti 21. päivänä yli 2000 ihmisen kanssa kyydissään. Tähän mennessä geto oli menettänyt suurimman osan väestöstään, ja deportoitujen määrä nousi sadoihin tuhansiin. Pakkosiirtojen määrät kasvoivat hälyttävästi viikkojen aikana. Aluksi kuljetusjunat veivät noin 5000 henkilöä päivässä, mutta tahti kiihtyi nopeasti, saavuttaen jopa 10 000 deportoitua päivittäin. Tämän seurauksena alkuperäisistä 5 miljoonassa geton asukkaasta vähintään 4 miljoonassa vietiin kuolemaan kaasukammioihin. Varsovassa jäi vain 70 000 juutalaista tämän karkotusaallon jälkeen,
vaikka useimmilla ei ollut takeita eloon jäämisestä. Osa heistä käytettiin orjatyövoimana aseiden valmistuslaitoksissa, joita johti Walter Többens, ja toiset 8000 pakotettiin työskentelemään eri teollisuuslaitoksissa 3. valtakunnassa. Toiminnan vaikutus oli tuhoisa. Deportoitujen tuhansien lisäksi olosuhteet getossa heikkenivät nopeasti. Yli 10 000 ihmistä kuoli nälkään, sairauksiin ja väkivaltaan, jota miehitysjoukot määräsivät. Yhteensä ainakin 265 000 juutalaista siirrettiin leireille, kuten Treblinkaan ja Auschwitziin vain muutaman kuukauden aikana, mikä oli yksi toisessa maailmansodassa tapahtuneista suurimmista verilöylyistä. Vuoden 1943 alussa Varsovan geton asukkaat ymmärsivät, että deportointi ei merkinnyt vain siirtoa, vaan kuolemantuomiota. Uutiset massateloituksista Treblinkassa ja Auschwitzissa eivät enää jättäneet epäilyksen varaa. Ne, jotka vietiin getosta, eivät koskaan palanneet. Tämän todellisuuden edessä joukko juutalaisia päätti, että ainoa vaihtoehto oli vastarinta, vaikka se tarkoittaisi kamppailua yhtä maailman voimakkainta armeijaa vastaan rajallisilla resursseilla. Vastarinta ei syntynyt välittömästi eikä yhdestä ryhmästä, vaan se oli seurausta erilaisten liikkeiden yhdistymisestä, joiden ideologiat olivat vastakkaisia, mutta joilla oli yhteinen vihollinen. Sionistisista piireistä kommunisteihin, sosiaalidemokraattiseen bundiin ja konservatiivisempiin sektoreihin oli luotu yhteyksiä aseellisen kapinan koordinoimiseksi. Vaikka heidän poliittiset erimielisyytensä olivat suuria, he onnistuivat yhdistämään ponnistelut selkeällä tarkoituksella: taistella natsismia vastaan ja estää geton jäljellä olevan väestön tuhoaminen. Taistelijoiden määrä oli noin 1000, ja he oli jaettu pieniin salaisiin ryhmiin, jotka olivat hajallaan eri puolilla gettoa. Koska käytettävissä ei ollut kehittyneitä aseita, he turvautuivat siihen, mitä heillä oli saatavilla: varastettuja pistooleja, kotitekoisia aseita, kotitekoisia räjähteitä ja polttoainetta, joka oli tarkoitettu polttopullohyökkäyksiin. Mila- ja Zamenhof-kaduista tuli kapinan ydin, jossa säilytettiin harvoja saatavilla olevia aseita ja suunniteltiin väijytyksiä saksalaisia joukkoja vastaan. Aluksi epätoivoiselta tuntunut teko muuttui yhdeksi ensimmäisistä suurista kaupunkivallankumouksista natsimiehitystä vastaan. 18. huhtikuuta 1943 juutalainen vastarinta iski yllättäen SS-joukkoja vastaan Varsovan getossa, väijyttäen heitä katoilta ja työpajoista, mikä pakotti natsit ja juutalaisen poliisin vetäytymään. Voiton merkiksi kapinalliset nostivat Puolan lipun ja Israelin tunnuksen Muranovska-aukiolle. Heinrich Himmler määräsi välittömän vastatoimenpiteen, lähettäen kenraali Jürgen Stropin 2090 sotilaan kanssa, joukossaan Waffen-SS, Puolan yhteistyöjoukkoja sekä balttialaisia apuvoimia, joita tukivat panssaroidut ajoneuvot ja tykistö. Varsovan geton taistelu oli alkanut. 19. huhtikuuta 1943, päivää sen jälkeen kun Varsovan geton kapina oli alkanut, Akselin joukot aloittivat massiivisen hyökkäyksen kapinallisia vastaan. Satoja saksalaisia sotilaita ja heidän Puolan, ukrainalaisista, balttialaisista ja juutalaisista yhteistyöjoukoistaan koostuvat liittolaisensa tunkeutuivat gettoon, tukien itseään panssaroiduilla ajoneuvoilla ja tykistöllä. Luftwaffe pommitti ilmateitse, jättäen kokonaisia rakennuksia raunioiksi. Tästä brutaalista hyökkäyksestä huolimatta juutalaiset taistelijat vastustivat raivokkaasti käyttäen kiväärejä, ansoja kaduilla ja Molotovin koktaileja, joita heittelivät jopa naiset, jotka kiipeilivät katolle köysillä, jotka oli sidottu savupiipuille. Tappiot olivat tuhoisia puolustajille, mutta heidän vastarintansa oli niin tehokasta, että natsijoukot joutuivat vetäytymään. 4 päivän ajan saksalaiset eivät saaneet haltuunsa yhtäkään rakennusta ja yli 300 granadööriä pakeni taistelukentältä nöyryytettyinä kapinallisten sitkeyden edessä. Taistelu getosta jatkui kuukauden ajan, huhtikuusta toukokuuhun 1943, sama aika,
jonka kolmas valtakunta oli tarvinnut Ranskan, Belgian ja Alankomaiden valloittamiseen vuonna 1910. Natsit etenivät hitaasti pakotettuina ottamaan kadut, rakennukset ja huoneet korkean hinnan maksamalla. Alueesta oli tullut helvetti raunioista ja liekeistä, ja juutalaiset taistelijat piiloutuivat kellareihin, tunneleihin ja viemäreihin jatkaakseen vastarintaa. Kuitenkin saksalaiset turvautuivat armottomiin taktiikoihin. He tulvittivat maanalaisia käytäviä vedellä, heittivät kyynelkaasua ja päästivät metsästyskoiria jäljittämään pakolaisia. Ne, jotka nousivat pintaan, teloitettiin heti. Ne, jotka yrittivät piiloutua rakennusten yläkerroksiin, jotka olivat vielä pystyssä, eivät myöskään löytäneet turvapaikkaa. SS käytti liekinheittäjiä tuhotaakseen ne, jotka epätoivoisesti pitivät kiinni parvekkeista, samalla kun sotilaat asettelivat vetoja siitä, kuka saisi kaadettua eniten kohteita. Lopulta saksalaiset valitsivat täydellisen tuhon. Viimeiset rakennukset räjäytettiin räjähteillä, pyyhkäisten pois kaiken vastarinnan jäljet. Ylivoimaisina lukumäärältään ja aseistukseltaan, Varsovan geton viimeiset taistelijat kaatuivat yksi kerrallaan, joko taistelussa kaatuneina, Waffen-SS:n vangitsemina tai pakotettuina antautumaan. Vain harvat onnistuivat pakenemaan kaupungin läpi ja pääsemään Puolan metsiin, missä he jatkoivat taistelua salassa. 4. toukokuuta 456 kapinallista, jotka vastustivat Schulz ja Walter Többens tehtailla, joutuivat antautumaan. Päivää myöhemmin 8. toukokuuta löydettiin maanalainen piilopaikka kaupungin keskustassa, mikä johti 4000 henkilön vangitsemiseen. 15. toukokuuta saksalaiset räjäyttivät synagogan, haudaten 87 taistelijaa ja ottivat vangeiksi muita. Vastarinta jatkui 26. toukokuuta 1943 asti, jolloin SS räjäytti suuren synagogan kello 20.15, mikä symboloi Varsovan geton kapinan lopullista päättymistä. Varsovan kapina. Viimeinen taistelu vapauden puolesta. 1. elokuuta 1944 Varsova aloitti päivänsä näennäisen normaalisti. Puistot täyttyivät kävelijöistä, kirkot ottivat vastaan väkijoukkoja ja kaupat työskentelivät tauotta, kuluttaen tuotteitaan suuren kysynnän vuoksi. Kukaan ei epäillyt, että muutamassa tunnissa kaupungista tulisi taistelukenttä. Armia Krajova, Puolan tärkein vastarintavoima, oli määrittänyt tunti veikeään kello 17 synkronoiden kapinan alkamisen hetkeen, jolloin työntekijät lähtivät tehtailta. Kuitenkin tapahtumat kiihtyivät odotettua nopeammin. Żoliborczyn kaupungin osassa kello 13.50 kapinallisten ryhmä, jota johti kapteeni Zdzisław Sierpiński, yllätti saksalainen partio kuljettaessaan asekuormaa. Jos natsisotilaat olisivat saaneet varoitettua ylikapteenit, koko operaatio olisi ollut vaarassa, joten taistelijat hyökkäsivät ilman epäröintiä. Sekunneissa useat granaatit osui vihollisen kuorma-autoon, tuhoten sen ja surmaten sen miehistön. 1. elokuuta 1944 kello 17 Varsova nousi kapinaan. Armia Krajova, Puolan tärkein vastarintavoima, toteutti kapinan suunnitelmansa eri kaupungin osissa, hyökäten saksalaisia joukkoja vastaan kaduilla ja yllättäen heidän puolustuksensa koordinoiduilla väijytyksillä. Etenessään he rakensivat barrikadeja, ottivat strategisia asemia ja taistelivat raivokkaasti miehitysjoukkoja vastaan. Taistelu kuitenkin maksoi kalliin hinnan, sillä taistelut aiheuttivat lukuisia siviilitappioita. Kapinan ensimmäisinä tunteina kapinalliset onnistuivat turvaamaan useita avainasemia. He valtasivat voimalaitoksen, postijärjestelmän ja rautatieaseman Pragan kaupungin osassa. He myös vapauttivat 50 juutalaista vangittua, joita SS piti Umschlagplatzin kellareissa. Yksi päivän symbolisimmista teoista tehtiin Kilinski-pataljoonan toimesta, jonka taistelijat tunkeutuivat Prudentialin pilvenpiirtäjään kaupungin korkeimpaan rakennukseen ja nostivat Puolan lipun osoituksena haasteena natsihallintoa vastaan.
Päivän lopussa tilanne oli epävarma. Vaikka puolalaiset olivat saavuttaneet merkittäviä edistysaskeleita, he olivat myös kärsineet valtavia menetyksiä. Noin 2000 kapinallista oli kuollut taistelussa, kun taas saksalaiset ilmoittivat noin 400 menehtyneestä. Lisäksi useat vihollisen tärkeät linnakkeet, kuten Citadella, Narbutta-kadun poliisikasarmit ja Brooklyn palatsi, pysyivät ehjinä ennakoiden pitkittynyttä ja brutaalia taistelua seuraavina päivinä. 2. elokuuta 1944, päivää Varsovan kapinan alkamisen jälkeen, saksalaiset käynnistivät ensimmäisen suuren vastahyökkäyksensä kaupungissa. 2. panssaripataljoona Hermann Göringin panssaridivisioonasta eteni panssarivaunuillaan kaduilla, käyttäen puolalaisia siviilejä ihmiskilpinä, pakottaen heidät kulkemaan rintamassa estääkseen vihollisen tulituksen. Hetken aikaa strategia oli tehokas, koska kapinalliset epäröivät ampua omia kansalaisiaan vastaan. Kuitenkin, kun ei ollut muuta vaihtoehtoa, taistelijat avasivat tulen, tappamalla monia panttivankeja, mutta myös eliminoimalla merkittävän määrän saksalaisia sotilaita ja panssarivaunujen miehistöjä. Saman päivän aikana vastarinta saavutti merkittäviä voittoja kaupungin eri osissa. Yhdistetty voimaryhmä Armia Krajovasta, Armia Ludovasta ja kansalliset asevoimat onnistuivat valtaamaan Kansallispankin ja Nordwachen poliisiaseman, 2 tärkeää kaupunkialueen hallinnan kannalta. Samaan aikaan Voola-kaupungin osassa kapinalliset asettivat väijytyksen ja tuhosivat räjähteillä 2 Tiger-panssarivaunua, jotka etenivät Gänsiä-katua pitkin, hidastaen saksalaisten etenemistä tilapäisesti tällä alueella. 3. elokuuta Wehrmacht tehosti hyökkäystään tuhoisalla pommituksella Voola-kaupungin osassa. Käyttäen panssarijunaa Panzerzüge ja Heinkel, he 101 pommittajia, saksalaiset tuhosivat laajoja alueita kaupungista, aiheuttaen lukuisia uhreja ja tuhoamalla strategisia rakennuksia. Kun Varsova paloi vihollisen tulessa, Puolan eksilhallituksen presidentti Stanisław Mikołajczyk matkusti Moskovaan tavatakseen Iosif Stalin ja yrittääkseen saada Neuvostoliiton tukea. Kuitenkin Stalinin vastaukset olivat masentavia. Hän ilmoitti, että Neuvostoliitto liittäisi Puolan itäosan ja vaati Saksalle kuuluvien alueiden luovuttamista lännessä ja teki selväksi, että punainen armeija ei puuttuisi Varsovan taisteluun. Tästä takaiskusta huolimatta Mikołajczyk palasi Lontooseen toivoen, että Englannissa sijaitseva Puolan laskuvarjojääkäripataljoona voitaisiin lähettää tukemaan kapinaa. Yksi kapinan ensimmäisten päivien yllättävimmistä tapahtumista tapahtui Karolkova-kadulla, missä kapinalliset onnistuivat pysäyttämään 2 Panther-panssarivaunua barrikadiin. Hyödyntäen tilaisuutta taistelijat heittivät 100 Molotovin kokteilin ja ampuivat Piat-aseilla, panssarikiväärillä, tuhoamalla miehistöt ja vangitsemalla molemmat ajoneuvot. Panssarit maalattiin Puolan lipun väreillä ja ne otettiin vastarinnan käyttöön. Yksi niistä nimeltään Magda käytettiin murskaamaan Gänsiufkan keskitysleirin muurit, jota kutsuttiin Hanhen Farmin nimellä. Operaatio oli onnistunut. Vangit, joista suurin osa oli juutalaisia, puolalaisia ja joitakin kreikkalaisia, vapautettiin, ja monet heistä liittyivät heti vastarintaan, mukaan lukien Henrik Lederman, viimeinen eloon jäänyt Varsovan geton kapinasta 1943. 4. elokuuta 1944 saksalaiset käynnistivät ensimmäisen suuren vastahyökkäyksensä Ochotan ja Volan alueilla, käyttäen rangaistusjoukkoja ja yhteistyöjoukkoja hyökkäyksensä toteuttamiseksi. Kaminski-brigaadi Rona, joka koostui valkovenäläisistä ja jonka komentajana oli Juri Frolov, eteni yhdessä 37. divisioonan Dirlewanger-granaattimiesten kanssa, jotka olivat entisiä vankeja. Nämä viimeksi mainitut onnistuivat avaamaan aukon Volskakadun barrikadiin, jota puolustivat Puolan sosialistisen puolueen miliisit. Tämän jälkeen seurasi sarja hirveitä julmuuksia, jotka kauhistuttivat siviiliväestöä. Dirlewangerin sotilaat hyökkäsivät Varsovan yliopistoon, jossa he tappoivat useita professoreita Nowy Zjazd kadun 5.
ja hyökkäsivät Marie Curien instituuttiin, jossa sairaanhoitajat joutuivat äärimmäisen väkivallan uhreiksi. Ochotan alueella Ronaen miehet tekivät joukkoraiskauksia naisia ja tyttöjä vastaan, samalla kun muut SS-yksiköt teloittivat satoja ihmisiä. Mokotovissa 600 poliittista vankia ammuttiin ilman oikeudenkäyntiä, 17 jesuittapappia tapettiin Bagatella-kadulla ja useat vangitut kapinalliset teloitettiin Ursus-tehtaassa. 5. elokuuta tapahtui yksi kapinan kauhistuttavimmista verilöylyistä. 36. divisioonan Dirlewanger-granaattimiehet tunkeutuivat Plockakadun sairaalaan ja tappoivat kaikki sairaat ja sairaanhoitajat. Pian sen jälkeen 1000 potilasta San Lazaro-sairaalassa Lesnokadulla koki saman kohtalon. Volska-kadun valokuvatehtaassa kaikki turvapaikkaan piiloutuneet ihmiset tuhottiin armottomasti. Verilöylyt eivät jääneet siihen. Seuraavina päivinä Dirlewanger, Kaminski-brigadi ja 111 Aserin jalkaväkirykmentin sotilaat toteuttivat verisen kylvön, joka jätti kauhistuttavan jäljen. 40 000 siviiliä murhattiin. 6. elokuuta 1944 alkaen Puolan vastarinta joutui julmaan saartoon, kun saksalainen kenraali Erich von den Bach-Zelewski määräsi massadeportaatioiden aloittamisen siviilien siirtämiseksi keräysleireille, erityisesti Volan alueella, missä 35 000 ihmistä kuoli teloituksissa, tulituksissa tai epäinhimillisissä olosuhteissa. 7. elokuuta mennessä kapinalliset hallitsivat vielä Mokotovia, Jolibortsia ja Kampinosin ja Kabakkien metsiä, mutta olivat riippuvaisia harvinaisista ilmasuojelukuljetuksista, joita brittiläiset ja eteläafrikkalaiset lentäjät toimittivat, samalla kun punainen armeija, joka oli Vistulan toisella puolella, ei vastannut heidän apukutsuihinsa. 8. elokuuta saksalaiset käynnistivät massiivisen hyökkäyksen Volan ja entisen juutalaisketon alueella tukemanaan Nebelwerfer-pommikoneet, raskaat tykit ja panssaroitu juna. Samalla kun Dirlewanger valloitti kuninkaan linnan, 5500 puolalaista taistelijaa vastustivat Kamler-tehtaassa ja vanhassa kaupungissa 12. elokuuta asti, jolloin heidät ajettiin ulos ja he menettivät hallussaan olleet 2 Panther-panssarivaunua. Samaan aikaan Kaliskakadulla Kaminski-brigaadi ja saksalaiset panssaroidut yksiköt hävittivät linnoitettuja rakennuksia ja varmistivat alueen hallinnan. 9. elokuuta 1944 Akselin joukot yrittivät uutta hyökkäystä entistä juutalaiskettoa vastaan saksalaisten vahvistusten, 2 azerbaidžanilaisen pataljoonan ja panssaroitujen yksiköiden, joissa oli Stugetare, panssarihävittäjiä ja hetsereitä avulla. Puolan vastarinta kuitenkin onnistui estämään heidän etenemisen. Samana päivänä kaupunkiin Podvalen kadulle vangittu Goliat ohjattava ajoneuvo räjähti vahingossa Kilinski-kadulla tappaen 300 ihmistä. Samaan aikaan Varsovan ulkopuolella 18. elokuuta saksalainen 9. armeija käynnisti vastahyökkäyksen Konstantin Rokossovskin johtamaa Valko-Venäjän ensimmäistä rintamaa vastaan, pakottaen neuvostojoukot vetäytymään 80 kilometriä pääkaupungin laitamilta Vistulan toiselle puolelle. Etenemisen pysähtyessä punainen armeija pystyi tarjoamaan vain rajallista apua Armia Krajovalle, pudottaen tarvikkeita ja ammuksia ilmasta Levelan aukiolle ja lähettämällä 2 radiomiestä pitämään yhteyksiä kapinallisten kanssa. Elokuun loppu ja syyskuun alku 1944 muuttuivat Varsovassa raunioiden kentäksi, jossa selviytymistaistelu oli yhtä kovaa kuin itse sota. Jatkuvat tykistö- ja ilmatorjuntapommitukset iskivät taukoamatta kaupunkiin, jättäen rakennuksia raunioiksi. Kapinalliset ja siviiliväestö pystyivät juuri selviytymään brittiläisten ja eteläafrikkalaisten pudottamilla rajoitetuilla tarvikkeilla, vaikka monet näistä paketeista päätyivät saksalaisten käsiin tai jäivät käyttökelvottomiksi vaikeasti saavutettaville alueille. Ilman riittäviä vesi-, ruokatarvikkeita ja lääkkeitä vastarinta heikkeni nopeasti. Saksalaisten ja heidän liittolaistensa julmuus vain lisäsi kärsimystä.
36. Dirlevangerin SS-divisioona, tunnettu sadismistaan, yhdessä Ostruppen joukkojen ja 111 Azerbaidžanin jalkaväkirykmentin kanssa kylvi kauhua satunnaisilla murhilla ja väkivallalla naisia kohtaan. Yksi armottomimmista ryhmistä oli Kaminski-brigaadi, jonka rikokset olivat niin hirveitä, että jopa SS otti kostotoimenpiteitä. Sen johtaja, Bronislav Kaminski, pidätettiin ja teloitettiin yhdessä apulaisensa Ilja Shavikinin kanssa. Heitä syytettiin ryöstöistä ja väkivallasta saksalaisia siviilejä kohtaan. Tämä rangaistus ei ollut niinkään oikeutta, vaan sisäinen puhdistus. 1. syyskuuta 1944, sodan 5. vuosipäivän coincident, Neuvostoliitto ilmoitti julkisesti, ettei se tule puuttumaan Varsovan taisteluun. He perustelivat päätöksensä sillä, että prioriteetti oli Balkanin ja Karpattien kampanja, jättäen Puolan vastarinnan oman onnensa nojaan. Kun Punainen armeija pysyi passiivisena Vistulan itärannalla, saksalaiset käyttivät tilaisuutta vahvistaakseen asemiaan 9. Saksan armeijan ja 2. Unkarin armeijakunnan saapuessa. Lännen vallat reagoivat turhautuneina Neuvostoliiton passiivisuuteen ja painostivat Stalinia puuttumaan asiaan, mutta Kreml teki vain eleen apuimpression tekemiseksi. Jotkut Punaisen armeijan yksiköt etenivät hieman Varsovan esikaupunkialueille, mutta ilman todellista aikomusta hyökätä. Päivien kuluessa kävi ilmi, että Puolan vastarinnan kohtalo oli sinetöity ja että kaupunki oli tuomittu vastustamaan yksin viimeiseen hengenvetoon asti. 25. syyskuuta 1944 tauko mahdollisti 9000 siviilin evakuoinnin vastineena Mokotovin antautumiselle, joka tapahtui 26. syyskuuta. 27. syyskuuta Hermann Göringin panssaridivisioona aloitti vastahyökkäyksen, poistaen vastarinnan keskittymiä ja valloittaen Kampinosin metsän 30. syyskuuta. Samana päivänä sopimuksen mukaan Žoliborz luovutettiin 15 000 siviilin evakuoinnin ja 800 kapinallisen antautumisen myötä. Syyskuun lopulla 1944 armia Krajova kärsi 1000 kaatuneen ja oli kutistunut pieneen alueeseen 5-8 kilometriä Varsovan keskustassa, koska Punainen armeija oli liikkumaton Pragassa eikä lännen apua ollut. Kapinalliset päättivät neuvotella kenraali Erich von den Bach-Zelewskin kanssa. 1. lokakuuta kenraali Tadeusz Bohr-Komorowski aloitti neuvottelut, jotka huipentuivat 2. lokakuuta viralliseen antautumiseen kello 19. 63 päivän vastarinnan jälkeen 11 600 puolalaista taistelijaa, mukaan lukien 2000 naista, laski aseensa, mikä merkitsi Varsovan kapinan loppua. Varsovassa Eksen joukot vangitsevat vangeiksi otetut sotilaat käsittelivät taistelijoina Geneven sopimuksen mukaan, mikä mahdollisti heidän siirtämisensä leireille Murnauhun, Sandbosteliin ja Woldenbergiin kansainvälisen Punaisen Ristin valvonnassa. Kuitenkin yli 500 000 siviilin kohtalo oli toinen, sillä he vaelsivat Puolassa ilman suuntaa tai heidät vietiin Saksaan. Vaikka jotkut saivat vapautensa liittoutuneiden käsissä kuukausia myöhemmin, lähes 100 000 vietiin Ravensbrückin ja Mauthausenin keskitysleireille, joissa heitä käytettiin pakkotyövoimana. Varsovan kohtalo oli vieläkin traagisempi. Kapinan kostoksi Adolf Hitler määräsi kaupungin täydellisen tuhoamisen, ja lokakuun ja joulukuun 1944 välisenä aikana erikoisjoukot, jotka olivat erikoistuneet räjäytyksiin, tuhosivat kaupungin raunioiksi dynamiitilla ja liekinheittimillä. Kulttuuri- ja historialliset ikonit raivattiin systemaattisesti. Lisäksi koko elintärkeä infrastruktuuri, mukaan lukien sillat, rautatieasemat, sairaalat, tehtaat ja koulut, purettiin, jättäen Varsovasta 97% sen pinta-alasta raunioiksi. 17. tammikuuta 1945 Neuvostoliiton joukot yhdessä Puolan ensimmäisen armeijan kanssa saapuivat täysin tuhoutuneeseen Varsovaan. Ilman saksalaista vastarintaa
Kaupunki siirtyi nopeasti Moskovan tukemalle Puolan kansallisen vapautuksen komitealle, joka perusti kommunistisen hallituksen Neuvostoliiton alueelle. Tässä uudessa hallinnossa entiset Armia Krajovan taistelijat joutuivat vainotuksi ja julistettiin valtion vihollisiksi. Näin alkoi Puolan kansantasavallan aikakausi, kommunistinen hallinto, joka kesti lähes 4 vuosikymmentä, kunnes neuvostojärjestelmä romahti vuonna 1989.